Nyt ollaan menossa leirille Sloveniaan ja Kroatiaan. Välilasku Amsterdamissa. Tässä nyt peukku, kun ollaan Amsterdamissa. Niin, tässä on nyt muutama tunti aikaa, niin katsotaan, jos löytyisi jotain ruokaa ja kattoja vallotettavaksi Lexalle. Ja tilatkaa kanava! Tilatkaa Aleksi Sorsan kanava myös. Löydettiin mäkkäri ja sitten ohjelmassa turismia. Tuli hyvä kuva. Nyt on eka aamu täällä Sloveniassa. Aamulenkki ja aamupala suoritettu ja kohta lähdetään eka treeni. Ensin täällä on Fortti. Aarokin sai pelin ladattua, niin tästä nyt kokeilla tietenkin. Niillä on nyt Niklaksen kanssa kova duo. Katsotaan, tuleeko voittoja. Ei tule. Maksimi vaatii 3-3. Hän on kunnossa. Tosiaan ensimmäinen treeni tehtiin ja PK-sprintti ja semmonen puoli tuntia. Oli ihan kivaa ja vähän vaikeeta, mutta ihan kivaa kuitenkin. Tuommoisessa sokkelossa ja tuolla oli vähän mäkeäkin. Iltapäivällä sitten vähän kovempaa. Action! Tänään oli sprinttipäivä eilisen metsäpäivän jälkeen. Aamulla oli semmonen ihan normaali sprinttirata ja siinä otettiin ihan ajat ja mentiin kovaa. Ja no, Alvarihan se sitten vei. Se oli. Taisi olla vähän reilu puoli minuuttia, kun voiti leirin paperilla kovinta sprinteriä, mutta No, äijällä oli vissiin pientä ongelmaa siinä. Joo, mutta kun oli yksi portti kiinni, niin siinä vähän meni ylimääräistä ja vähän liikaakin. Ja kyllä mulla muitakin virheitä tuli, mutta oli kuitenkin nelonen siinä. No, oli se nyt katastrofi, mutta kyllä tästä elämä jatkuu. Että juoksusprinttiä. Niin, no, oli vähän tapetilla kyllä. Joo. Joo. Ja sitten iltapäivällä oli odotettu sprinttiviesti, pari sprinttiviesti poika-tyttöpareilla. Ja niistä oli tehty sellaiset tasaset, niin oli tiukkaa kisaa, tiukkaa otetusta Alvarin kanssa ja Niklaksen kanssa myös ja Akselin kanssa. Ja joo, kyllä siellä kyllä pääsi juokseen kovaa. Ja täysin vedettiin ja Maksimi Vahti kävi nelosen alapuolellakin. Että joo, ja tuli ekalta osuudella kärjessä vaihtoon, mutta sitten sen jälkeen alkoi kyllä Palmeeni pyörytys. Niin, että tietysti vikalta osuudella, kun tulee kärjessä vaihtoon, niin ehkä se auttaa niin enemmän sitten. Niin. Ollaan nyt koteututtu tänne meidän Kroatian tilaavaan kämppään ja kello on 5.53. Ollaan lähdössä kisaamaan paikallisia pääsiäiskisoja, jotka jossain tuolla toisella saarella pitää mennä jollain laivalla, niin sitten lähdetään näin aikaisin. Siellä olisi vähän lyhyehkö pitkän matkan kisa tiedossa. Ja lähdetään sinne haastamaan paikallisia. Pitkän matkan kisasta selvitty ja oletettiin vähän, nihittiin laivallekin. Miten meni? Kevyttä kyyti niin pitkällä matkalla kuin tälle lautalle. Nyt on kisan henkisistä traumasta palauduttu ja kävi lenkillä, juoksee 8 kilsaa. Seuraavana ohjelmassa kuntopiiri ja tuolla on joku hyvä laituri, missä sitä voi tehdä. Siellä on myös päivän kingi, kovan luokan vlogitähti Aleksi Sorsa. Voitti kilpailun tänään 4 minuutilla. Se on aika kova suoritus mun mielestä. Vai mitä, Aleksi? Lepoo, päivää. Eikö se ollutkin ihan hyvä veto tänään? Ihan jees. Hyvä. Pientä härvää, mutta ihan. Joo, mutta 4 minuuttia. Arton take-over. Niin. Aina joku, että vähän härväsi. Joo. Eli Kroatiassa. Nyt sä oot vinossa. Ai jaa. Ei tässä. Ei tässä sen kummempia. Äijät, eillä kuntopiiri menossa tässä. Tää mattohan ihan myös. Ja tässä on Otto. Ei mulla muuta sitten niin. Yhä tää, mitä tykät, mä Lexan.
Ei tullut Kroatian loppuleiristä hirveästi kuvailtua, mutta sieltä on nyt selvitty kotiin ja onkin jo seuraavalla leirillä Raumalla suunta Jyväskylän kanssa. Eilen kävin vetää kevyen suunnistuksen, ihan hyvin kulki kyllä, eikä ollut edes kivikkoa, niin oli mukava juosta. Ja tänään kävin juokseen Karhuviesti aloitusosuuden JKU-joukkueessa. Siellä oli 9,4 kilsaa ja kakkosena tuli vaihtoon, 29.11 meni aikaa. Ja Pauli kuvaili siellä ansiokkaasti videoa mun juoksusta, niin laitetaan tohon vähän pyörimään sitä, että voisitte arvioida, että miltä se näyttää. Hyvä ottaa, rennosti vaan. Hyvältä näyttää, helppoa on. Hyvä ottaa, loppukirjaus on. Eli tämmönen rastiottoharjoitus olisi tarkoitus tehdä. Sopii hyvin kevyeksi treeniksi, kun pitää kuitenkin koko ajan keskittyä.